Koittakaa aureet pysyä viittojen välisen, tai ainakin ojien välisen. Jos on tämmönen tie, missä ei oo viittoja ollenkaan, niin siellä varmaan perällä asuu leskirouva, niin sitä kannattaa silti arvostaa. Niin. Ja voimia kaikille, jotka tukahtuu tähän lumeen paljouteen. Ei tää nyt vielä niin paljon ole. Jos on paljon, niin sitten aurtaa enemmän. Pitää vaihtaa kättä, kun mulla ei oo tupemassia tullut vielä niin paljon, että ois GoPro, mutta ja nämä vaan pikku vinkkinä, niin ei tarvi olla käet rasvassa sitten niin vehtää nämä ekat ringit silleen rauhallisesti, että lähtee nuo ensimmäiset niin sanotut hyvyt pois. Mutta ei mitään, niin koittakaa perkele, pitää kääntyä joo. Koittakaa pärjää. Parhaat hitit juuri